iso pata. No niin, tultiin sitten vielä yöksi Ljubljanassa käymään. Otettiin täältä hotellia. Nyt täällä tutustuttaan keskustaan ja käydään tuossa syömässä. Täällä on kuulemma perjantaisin aina tämmönen ruokamarkkinat, niin katsotaan jotakin katuruokkaa. Ljubljanan keskusta on kyllä kaunis. Joen vierellä on osattu ottaa kaikki tilaa hyötykäyttöön, kauniita rakennuksia, ja nyt täällä on tosiaan tämmönen ruokafestivaali, jossa on kaikkia kansainvälisiä ruokia käsittääkseni tarjolla sitten eri ravintoloilta. Tässä menee tämä joki ihan keskustassa ja kulkee myös tuommoisia veneitä, joilla lähteä kiertämään halutessansa. Ihan hieno kaupunkihan tämä on, Ljubljana. Paljon porukkaa liikenteessä näin perjantai alkuiltana. Kello on, eikö se ole jotakin 5 taitaa olla? 3, okei. Okay. No joo, kello on 3. Mestariliigafinaalin kunniaksi täällä jaetaan ilmaisia Heinekeniä ihmisille. Otettiinpa sitten mekin. On kyllä 0%, mutta eipä se haittaa. Tässä se on se kansainvälinen ruokatori. Siellä sitä kokataan. Äsken oli vasta jotkut lastenmarkkinat. Kaikkea herkullista ruokaa täällä tarjolla. Katsotaan jotakin, me maistetaan. On viinikojua ja ruokakojua ja ihmisiä riittää. Siinä kiehuu joku iso pata. Tuolta kummasteli, että mikä tämä lienee. Joku juusto. Ehkä. Tosi lämmin täällä. Siitä saa burgereita ja ripsejä. Vähän itämaisempaa. Täällä on jotain makeata piirakkaa. Tässä on tämmöisiä jotain samosa-tyyppisiä. Lähdetään käymään tuolla Ledin linnalla, sitten mennään tuommoisella funikulaarilla ylös. Ollaan sieltä vähän maisemmin. Niin joo, tänne ei viiti haikkailla, kun 25 astetta lämpöä. Oikeastaan ensimmäinen tämmönen kunnon hellepäivä nyt tänne. Viimeisenä kokonaisena päivänä. Nyt ollaan linnan sisäpihalla. Täällä on näköjään joku häähumukin menossa tuossa. Löydettiin näköalaterassi. Siinä menee se funikulaari ja tuolla on nuo ruokamarkkinat. Täältä on hyvät näkymät Ljubljanan keskusta. Ei mennä tänään tuonne linnaan sisälle. Käydään vaan tässä ulkona ihastelemassa maisemia.
Dragon Bridge. Lohikäärme silta. Aika turkoisia, se on vesi täällä. No niin, nyt saatiin tämmönen joku paikallinen. Mikä sen nimi oli? Mä kerkesin jo unohtaa. Kokeiluun. Parmesaania, hapankermaa ja valkosipulivoita. Kokeillaan miltä maistuu. Seuraava ruokalaji. Intialaista.